akut ladattu? No on tosiaankin sellainen akut ladattu, että Tauko teki niinku tosi hyvää tälle orkesterille, että ilman sitä niin voi olla, että olisi pantu pillit pussiin, mutta oltiin joku puoli vuotta tekemättä oikeastaan mitään bändin ympärillä, niin se lähti sitten jostakin uudestaan tulemaan ja kyllä tässä taas nyt jaksetaan, vaikka ei ehkä tällä hetkellä siltä näytä. Onko sulla mitään sanottavaa? No eipä oikeastaan, siinäkään se oli pääpiirteet. Kyllähän tietä odottaa, että saa ulos tuon levy ja pääsee taas soittelemaan. Eiköhän ne ole ne akut niin sanotusti ladattuna. Kaatellaan niitä levyjä, mitä on tehty, niin täällä on ehkä kaikista eniten erilaisia biisejä, että tavallaan jos alkaa miettiä semmoista biisiä, mikä antaisi kuvan levystä, niin se ei tule onnistua. Miten toi sävellystyö on nyt jakautunut, tai itse asiassa sävellys- ja sanoitustyö jakautunut, että keneltä on tullut mitäkin? No se on aika lailla niin kuin ennenkin, että Tenkula tekee suurimman osan biiseistä ja sitten me tehdään jonkun verran ja sitten minä ja Ville tehdään sanat niihin. Että ihan saman vanha muotti. Siitähän nyt on ollut tätä puhetta, että yhtye muuttuu ja niin poispäin. Kyllähän tuo nyt vähän oli ehkä muuttunut, mitä tuosta nyt itse sai kuvaa, mutta mitkä on niin teidän omasta mielestä ne jutut, mitkä siellä sitten on muuttunut? No mulla on semmoinen kutina nivusissa, että se on niinku leviämässä yhtä aikaa aika monenkin suuntaan, että se toisaalta siellä on rokkaavampia biisejä kuin meillä on ollut ja sitten toisaalta taas rauhallisempiakin mitä meillä on ollut ja ne on vielä niin kuin samalla levyllä harmoniassa, niin siinä ehkä on se miten tuo eniten eroaa edellisistä ja sovitukset on myös niin kuin mietitty helvetin tarkkaan biisikohtaisesti, että se olisi mahdollisimman kaukana semmoista valmiiksi pureskelusta hevon paskasta, jota nykyään kuulee aika paljon. Minkästä aikaa tämän pään sisään? Tämä biisi nimeltään Aika muuntoon puistaa. Mites tuottajan kanssa tämä yhteistyö sitten, että onko niin kuin samansuuntaisia ollut mielipiteet, vai onko siinä ollut paljonkin vääntöä sitten? No siinä on aina tietysti vähän vääntöä